Mikä on kaikkien aikojen klassikkohetki liigahistoriassa? Seuraa ohjelmasarjaa ja äänestä omaa suosikkiasi. Kukaan ei tuossa joukkueessa nostanut itteensä niin kuin joukkue kesken niin kuin isommaksi itteensä kuin kukaan muukaan. Et se oli hyvinkin semmoinen joukkue, että siellä ei ollut mitään sen ihmeellisempiä rooleja kellään. Et oltiin kaikki ihan kimpassa, mutta niin voi sanoa, että Kibestä tuli mulle tosi hyvä ystävä sen kauden aikana ja siinä Kibeltä kysyi sitten, että mitä mä sanoin sille jo kesällä 2010 siinä sitten, kun hommat alkoi ja Kari Jalosen tulo IFK:n päävalmentajaksi kesällä 2008 laittoi liikkeelle suuren muutoksen. Uusi pedantti valmentaja pani tuulemaan. Seuran koko ajatusmaailma ja toimintamallit laitettiin uuteen uskoon. Yhdellä sanalla sanottuna modernisoitiin. Perinteikkään helsinkiläisseuran menestys oli ollut resursseihin nähden vaatimatonta koko 2000-luvun. Ehkä juuri siksi muutokset saatiinkin vietyä onnistuneesti läpi. Keväällä 2010 punapaidat lähtivät pudotuspeleihin jo hyvällä itseluottamuksella, mutta jotain joukkueesta vielä puuttui. Se jokin oli annos johtajuutta. Syksyllä 2010 uuden kauden alkaessa tämän ruudun oli täyttänyt legendaarinen pelaaja numero 16. IFK-perheessä uskallettiin nyt tosissaan haaveilla mestaruudesta. Meillä oli jo niin paljon hyviä palasia joukkueessa, että Villen tulo sitten loppujen lopuksi sinne pukukoppiin, niin mä näen, että se on ollut se isoin asia, mikä sitten lopullisesti niin kuin meistä teki mestarit. Mä olin jutellut Nybudeksen Topan kanssa parinkin vuoden ajan siinä aika ajoin ja tuli semmoinen hyvä fiilis ja se, että mä halusin aina tulla IFK:hon pelaamaan vielä ja suunnitelma, mikä siinä tietysti itsellä oli, että kaikki peliin eli kahden vuoden aikana, jotta voitetaan Suomen mestaruus. Jengille tuli semmoinen fiilis, että nyt se paketti, mikä meillä oli viime kaudella ja sitten siihen tulee tommonen lisä, niin antaa sen mahdollisuuden nyt oikein niin kuin kunnon mahdollisuuden tapella niin kuin mestaruudesta. Tulee niin kuin semmoinen viimeisen päälle liideri, joka omalla esimerkillään näyttää joka päivä, että mitä tämä homma duunittaa. Mä olin suunnitellut aika pitkään kaaren siinä jo kaiken näköisiä juttuja, millä tavalla me halutaan tulla yhteen ja mitä kaikkia mä olin kokenut, laittanut vähän ylös ja muistiin, että mitkä tuntui itselle ainakin toimivan ja oli ehkä pysäyttänytkin vähän joskus joukkueita, jotka oli hitsautunut hyvin yhteen ja näin, niin kysyin siinä heti ekassa treeneissä, että Riksmanin Juusolta, että ihan varoittamatta, että kaikki istuttiin kopissa ja Juuso, että miksi me voitetaan Suomen mestaruus keväällä 2011. Eri päivinä se otti aina yhden kundin, kaksi kundia päivässä ja kysyi siinä kaikki edessä. Jokainen nousi omalta paikaltaan seisoo ja tavallaan vannoi valan siinä kaikkien muiden pelaajien edessä, että hei, mä oon valmis tekemään tän ja tän siihen, että me voitetaan. Siinä kysymyksen sisällä oli tavoite, että hän tuli IFK:hon voittamaan Suomen mestaruuden. Ja halusi, että joukkueella meillä on selvä tavoite. Ja toinen, mikä se kysymys piti sisällä, oli myös se, että päivittäisen tekemisen laatu sille tasolle. Tiedettiin, miksi me tehdään se päivätöitä. Mun mielestä oli hieno juttu ja ei meillä valmennustiimillä ollut sen kanssa mitään tekemistä. Se oli Ville juttu ja se oli sen joukkueen. Sen pukukopin juttu ja sieltähän se voima tulee. Sen duunin kautta antaa sen esimerkin sinne pukukoppiin. Et se on eka jätkä suunnilleen aina siellä hallilla ja muut jätkät tulee vähän rähmää silmissä hallille, niin se tulee jo fillarihuoneesta, se on käynyt vetää
puolen tunnin lenkin fillarilla, niin sekin antoi jo sen, että yhtäkkiä siellä alkoi oleekin puoli tuntia ennen kuin hallilla pitää olla, niin fillarihuoneessa tungosta. Että se toi semmoista kulttuuria siihen. Kyllä se joukkuehenki oli lähes kaikilla se vastaus. Sitoutuminen siihen yhteiseen juttuun ja sitten tuli meille niin hyvä semmoinen yhteinen arvo sitä, sen eteen me tehtiin paljon töitä. Kojo piti kyllä Ratun ja Saken kanssa meitä hyvässä ojennuksessa, tehtiin paljon hyvin töitä koko ajan yhdessä aina ja pikkuhiljaa me päästiin siihen pisteeseen, että me pystyttiin sanoa, että ei se vastustaja, vaan me, pahin vastustaja meille on me itse, että kuinka hyvin me pystytään itseämme käsittelemään ja tekemään asioita koko ajan vaan hyvin, niin kyllä niitä tuloksiakin sitten tulee. Tietysti se ei ole ihan hirveän montaa kertaa ylipäätänsä liigan historian aikana, kun IFK ja Jokerit on playoff-sarjassa kohdanneet ja se oli varmasti se niin kuin meille se kaikkein kovin haaste kaikin tavoin. Kyllä vähän vaikeuksissa oltiinkin siinä alussa niitä vastaan. Me ei päästy ihan sille tasolle, missä meidän piti olla. Ja siinä saatiin ihan hyvä herätys kahteen ekaan peliin. Sen jälkeen nuoltiin haavat ja ruvettiin laittaa taas itteemme liko. Kipe pääsi läpi ja niin kuin oli semmoinen olo, että jos mä voin yhden jätkän valita tästä niin kuin vetää läpi jo tähän kohtaan, niin se olisi Kipe. Oli semmoinen olo, että ei niin kuin mitään, niin kuin, mä edes mietin, että tekeekö se maaliin vai että miten se tekee. Mä tulin suht laidasta kuitenkin sisään ja sit mä vaan ajattelin, että kun ei ollut hirveästi tilaa, että mä teen pienen harhautuksen aamun niin kuin länkeihin. Sieltä se on mahdollisuus mennä. Ja otettiin toinen voitto, päästiin 2-2. Niin kyllä se niin kuin fiilis sen maalin jälkeen se oli mieletön. Niin kuin, että se nyt varmaan jostain tuuletuksestakin näkee, että niin kuin siinä on tunnetta messissä. Fakta on kuitenkin se, että jos Jukka Hentunen olisi pannut läpi ajoista Hartwallilla kiekon sisään, niin me oltaisiin lähdetty kesälomalle. Että niin pienestä se on välilläkin, mutta mies, jolla on lehmähermot siellä maalilla, niin ei siinä mitään hätää ollut. Juuso oli pelannut ihan huikeasti koko kauden ja jatkoi samoja otteita ja nautti tuommoisista tilanteista, että pääsi vaikuttamaan. Vähän sen jälkeen niin Haataja sit lapioi siitä maali edestä ja jatkoaika maalin. Otteluvoitot 3-3. Tiedettiin, että päästään kotiin. Et se kotietuhan astuu voimaan sit seiskapelissä. Sittenhän sulla on se kotietu. Se oli niin terästä se meidän henkinen kantti siinä kohtaa. Se oli hyvä, vahva lopetus sille sarjalle. Siitä sarjasta, kun me mentiin sitä Jokerisarjasta, joka oli ihan huikea, tuli semmoinen tunne, että ei meitä nyt pysäytä enää kukaan. Niin siinä kävi. Mä odotin, että siellä on paljon IFK-faneja, mutta en mä odottanut, että se on tommoista karnevaalia. Siellä on noin paljon ja tommonen meininki ja tuntui kuin pelaisi kotona. Samat kannustushuudot meidän kannattajilla oli, ne yläkerta, alakerta huudot ja muut kaikki sieltä niin kuin kaiku ihan samalla lailla kuin meidän omassa hallissakin. Että antoihan se meille ihan valtavasti voimaa. Me tehtiin niitä asioita, mitä oltiin tehty usein ja niiden toistojen ja tapojen kautta, niin tuli itsellekin koko ajan onnistumisia sitten.
muistan siellä viimeisiä vaihtoja pelattiin, niin pelaaja ilmoitti, että en mä voi mennä kentälle. Ne on niin liikuttuneessa tilassa, että ne ei enää voi ne mennä pelaamaankaan sinne, että ne ei sano, että laita jotain muita sinne kentälle. Mutta semmoinen se pitää ollakin. Se on jollain lailla semmoista syvää iloa. Se ei ole vaan semmoinen yksi mestaruus, kevät, ne juhlat ja se on siinä. Vaan se kestää koko elämän. Ja me muistetaan kaikki se. Silloin kun Ville teki tyhjiä, sit se tuli vaihtoa, että joo, siinä on joku 20 sekkaa varmaan jäljellä. Sitten tuli vaan siihen mun viereen ja sanoi, että nyt sit kun nostetaan toi kannu, niin mä vinkkaan sut, niin tuu mun messi. No, tää oli se juttu, mitä silloin kesällä heti hänelle lupasi ja halusin nyt näin tehdä. Suuri kunnia, mitä Ville teki mulle ja otti mut siihen messiin, että siitä mä en tarpeeksi pysty Villeä kiittää. Ja se on semmoinen hetki, mitä mä en tuu ikinä unohtamaan. Kyllä siihen varmaan niinku jollain lailla kiteytyi mulle itselleni koko kausi ja tavallaan myös sitten niin kuin jotenkin se rakkaus ja arvostus jopa seuraa kohtaan ja kaikki. Tietysti ihan niin kuin etuoikeutettu asema, että sitä pääsi Kiven kanssa siinä itse nostamaan. Se ympyrä niin kuin täydentyi jotenkin mulla, ura jotenkin siihen. Että kyllä mä olin niin kuin pikkupoikana jo siitä haaveillut. Ja varmaan se oli jotenkin sillä lailla, että musta tuntuu, että niin kuin ympyrä tuli siinä täyteen ja sitten lähdettiin kiertämään jo uutta kierrosta sen jälkeen.